Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. Moi, mä oon Kangasjärven Mikko, mä oon Tampere Beatles Happeningin taiteellinen johtaja. Festivaalin on aikaa nyt enää muutama päivä. Se on ensi viikonloppuna ja tässä treenataan meidän Beatless-yhtyeen kanssa ja toivotaan, että saadaan kaikki hyvin kuntoon ja valmiiksi ennen suurta tapahtumaa. Toivotan teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi festivaaliin, joka sisältää tietenkin tonneittain hyvää musaa ympäri maailman. Meillä on bändejä Englannista, Puolasta, Argentiinasta, Jenkeistä, Venäjältä ja tietenkin Suomesta. Sen lisäksi meillä on isompi seminaariosuus kuin koskaan aikaisemmin. Mark Lewison, Beatles-guru, joka tietää kaiken Beatlesista, tulee luennoimaan. Ja sen lisäksi meillä on tietenkin jo 3. kertaa järjestettävä Beatles-kirkkotapahtuma, joka on ollut aina huikea sukseen. Tervetuloa Tampereelle!